kollit kullit pystyssä niiden perässä. Voi kumpa voisi vain olla yksin metsässä. Vaikka napit jäässä sienessä. Pienessä. Mä synnyn uudestaan syksyllä. Vaikka tuskin muistan enää, minkälaista oli siellä. Soratiellä koulun jälkeen, kun pornolehden löysin. Siin oli nainen ja nainen ja mies sidottuna kahden ja köysin. Nyt täällä aina joku kysyy, aina joku osuu ja häärää. Ei oo missään mitään järkeä, ei järjettömyydellä määrää. Kiitos.